Seba, kerro meille. Kerro nyt Seba. Miksi ihmiset pelaa pimeässä? Meiltä kysyttiin, miksi ihmiset pelaavat pimeässä. Se, minkälaisessa valaistuksessa ihminen pelaa, lienee tottumuskysymys. Osa pelaa pimeässä, osa valoisessa ja osa nyt vaan siinä valaistuksessa, mikä sattuu olemaan. Ei siis voida väittää, että kaikki pelaisi. Etenkään kesällä, koska auringonvalolta voi olla hyvinkin vaikea päästä pakoon. Osa perustelee pimeässä pelaamistaan tunnelmalla. Voi olla paljon tunnelmallisempaa pelata esimerkiksi kauhupelejä pimeässä, kun kaikki örmyt ja pelottelukohtaukset tuntuu vähän pelottavammilta. Toisaalta jotkut pelaa samasta syystä kauhupelejä täydessä valossa, että ei pelottaisi ihan niin paljon. Myös meidän silmät tykkää eri asioista. Jollain voi olla helpompi keskittyä, jos ympärillä on ihan täysin pimeätä. Ainoa, mikä näkyy, on se kirkas ruutu siinä, johon keskittyä. Eikä tule mitään häiritseviä heijastuksia. Osalle pelaajista pimeässä pelaaminen voi olla myös ihan vaan unohdus. Pitkän pelisession aikana ulkona onkin tullut jo pimeätä, eikä ole muistanut laittaa niitä valoja päälle. 2018 Novus Groupin toteuttaman tutkimuksen mukaan suomalaiset rakastavat valoa, mutta pimentävät siitä huolimatta kotejaan paremman kuvalaadun perässä. Kyselyn mukaan 57% pelaajista kokee kirkkaasti valaistun huoneen hankaloittavan pelaamista ja häiritsevän sitä pelikokemusta. Lähes puolet kertoo kokeneensa, että valoisa ympäristö on aiheuttanut häviön tai epäonnistumisen pelissä. Pimeässä pelaaminen ei ole siis pidemmän päälle järkevää. Pimeässä silmät kuivuu ja väsyy nopeammin ja tästä voi seurata pitkään jatkoissa myös vähän vakavampia silmäongelmia. Jos haluaa pelaa pimeässä, niin sitä voi helpottaa esimerkiksi sillä, että himmentää sitä omaa monitoria, ettei niiden omien silmien tarvitse tehdä niin paljon töitä ja muistaa pitää niitä taukoja. Mun mielestä pimeydessä on oma fiiliksensä. Itse diggaan tästä tosi paljon. Oli sitten peli tai elokuva, niin kuin ympärille ei mitään muuta, vaan pimeyttä ja sitten sinne loistaa kirkkaasti se ruutu, niin ai että. Tunnelma pääsee paremmin. Mun mielestä pimeässä pelaamisella on aikansa ja paikkansa. Esimerkiksi kauhupelejä mäkin pelasin nuorempana pimeässä. Nykyään mä en kyllä pelaa niitä ollenkaan. Toisaalta ehkä mä olisin joskus pelannut joku kauhupelin läpi asti, jos mä olisin ollut kirkasvalolampujen alla. Enkä pelännyt niin paljon. Kaikkien silmät kuitenkin loppujen lopuksi väsyy, jos on liikaa kirkasta valoa ja pimeyttä ympärillä. Kaikkien silmät ei vaan sitä samalla tavalla ilmoittele, kuivumisella tai esimerkiksi silmäkivulla. Joten kannattaa tiirailla vaikkapa kelloa, että oho, nyt on ollut näin kauan. Ruudun edessä on aika tehdä muuta, mennä vaikka ihmisten ilmoille hetkeksi hyppimään. Sitten voi palata sinne pimeyteen. Mun mielestä aina kun pelaa, niin on tärkeää pelaa järkevästi. Pelaa sitten kirkasvalolampujen alla tai pimeässä, niin riittävästi taukoja pitämällä suojelee myös omia silmiään. Ja erityisesti jos on jotain vaivoja tai tulee jotain fiiliksiä, että nyt vähän silmiä rahisuttaa, niin sitten vaan kannattaa pitää taukoa. Pimeässä pelaamiseen ei tietenkään voi kuolla, jos siellä ei nyt pelaa niin kauan, että kuolee nälkään tai janoon, mutta silmille voi tulla haittoja. Voi kuolla, jos tulee vaikka pimeyden nielaisemaksi. Tarkoitatko sitä? Ja sieltä pimeästä huoneesta ei ikinä löydä ulos. Siellä vaan vaeltaa ja sitten näkee nälkää. Ja... jos haluat kysyä meiltä kysymyksiä, mene osoitteeseen buenotalk.fi kautta kysy. Ja kommentoi nyt vaikka tuonne alasta, oletko sinä tullut pimeyden nielaisemaksi? Kyllä. Hahudatko yhä siellä pimeässä huoneessa? Etsit koskaan tiedä. Tilaa meidän kanava. Ei mulla muuta. Seuraavan videon. Moi. Niin. Ei voi mukaan meistä kuolla, ellei se tulee pimeyden nielaisemmiseksi. Nielaisemmiseksi. Mitä sanotaan, kun tätä...